mitä on säästelty niin kauan. Harmistasta palaisi sen D3, että olisi nähnyt mitä saavastanut mikä päästä. Eikö mä tosta näyttänyt jo? Näyttä. Varminkin johtaisen. Ne lähti G4 tässä kaikki. Ai jaa. Pääsit. Okei. Okay. Joo, joo, se on kyllä mun mielestä vähän töitä. Sitten vaan haukolumme ja sitten ne pitäisi lyödä ja... Joo, joo, ei sellaista. Mä oon lähe. Mä katsoin, että niin monta kertaa, mutta mä en silti muista ikinä näitä D6. Lähti se viidet on kyllä hyvin halussa. Joo. No siis yllä sinne lyö tonne. Hyvä. Joo. No sit on esimerkiksi se Cosim Star of Nubeck. Joo, sitä mä mietin, että nyt Nubeckin jalanjäljellä. Joo. Isot jalat. Mut siinäkin se valkeen konsepti on mun mielestä yleensä aika hämärä, kun ei oo oikein mitään peliä, niin sit ne melkein kaikki peleissä niinku tappuloiden kehittämisen jälkeen vetänyt B-5. Mikä nyt on niin kuin aika sekavaa tietysti. Good breed. Onko siinä se vaara, että jos vaikea vaudettelee, niin sitten... Niin, sitä kustalla. Musta yleensä pelataan H6G5 ja tulee kunkkusi, kun sitä on hyvä. Hyvä tota, ota ja vähitellen peliä. Mikä tää nyt? Onhan se. Mut tota... Onks tää... Sulla ei muist kiinni. Sitä kappunainen valo. On sinne punainen. Muistikseni jompikumpi noista on vielä valitsella ihan. Mikä näin on pakko lyödä? Okei. Okay. No kyllä tuota lähti C4:sta oli pelattu, mutta tota... Lähti A4 ei oo. Mä en ainakaan kattonut sitä. Ei ainakaan niin kuin paljon ajattu. Siihen tulee varmaan B5 vai? No luulisin joo. Oho, sekin mahdollista kyllä. Ja oliks tässä muuten? No siis mä olin kattonut yhden pelin, joka saattaa kyllä olla jotain rapidia tai jopa pikapeliä, se oli, olisiko se ollut Ferocchuk, Ivanisevic. Siinä tuli ratsu C3 vai B5, just niin kuin meidän pelissä. Joo, kyllä ehkä muuten herkäviä siitä. Niin. En tiedä, voisiko musta nyt tässäkin tehdä jotain muuta, mutta tämä nyt tuntuu aika kivalta. Kun tuo lähti E6, niin tuli C3. Aika riski. Mitä siinä pelissä tuli? No siinä tuli Daami D3, mutta sitten se vaan lähti E6 taas silloin, muistaakseni D3. Mutta luulen, että olisi ratsu D5 on parannus. Joo, mä se hirveän passiivisesti mun mielestä. Valkentissa pitää niin nopeasti. No joo, kyllä sun on yrittänyt vähän pakko saada jotain aikaa. Siellä tähtää vielä olla huono peli. Mm. Niin nyt se oli tulvana. Joo, tätä asemaa. Mä pelkäsin, että sulla ei tuttu koneen tässä. Joo, ei sentään. No, mä mietin sitä, että oikeastaan vaihtoehto oli vähän niin kuin kolme, mitä mä mietin. Kolme? Joo. Tai siis, no siis kaksi niistä on tämä ja yksi on ratsulyö. Niin, voi vaan. Eikö tämä mene? Joo. Mutta eikö tuo ratsulyö? No joo, tämä nyt pidin aika huonona kyllä. Kyllä. Nyt pitää vissiin mennä tähän. Tulet sinne. Niin mä ajattelin, että jos mä voisin sallia jotenkin sen. Ei, mutta tässä oli se, että nyt sä voit ehkä lyödä tonne, jos lähti esimiskoon. Toimiiko se muuten ihan varmasti? Se on kohdallaan G6, niin toi on varmaan pakko tehdä. Nyt varmaan E4. Aina, mutta nyt sulla on ratsua, niin kun on siellä, niin ei tämän voi toimia. Tässä tulee patakoti. No joo, kai mun mielestä vaan pakko vetää C6. Joo, ei sitä kyllä oikein. C6, joo. Se on varmaan aika pakko lyödä. No joo. Ei tää ei näytä kyllä hyvältä. Niin, mä kyllä luulen, että nyt mulla on niin paljon aikaa, että Tuossa toi D5 voi olla joskus mukana. On toi haarukkainen. Nyt F4kin on aika puolinen, on kyllä lähti etuja. Niin on joo. Ei tää kyllä mitään. No G-lyönti nyt tietysti oli kyllä mun mielestä ihan realistinen vaihtoehto, mutta se näyttää aika loogiselta. No tavallaan joo, mutta... Jotenkin no, kyllä tuon kuninkaan aikaa turvassa. Varmaan nyt tän. Jotenkin näin. Sitten mä ratsun tonne. Joo. Joo siis, että mun on ikään kuningas, mutta Daami tulee ehkä jossain. No, mä ajattelin,
et sä tota... Joo. Toi F5 kuuluu jotenkin. Olis riittävä, mut tota... Mitenköhän se... No ei. Mä en kuuska, että vielä tässä nyt selvästi ole mitään. Toimies. Kata. Ei sinne kyllä ihan helppoa. Pysyvää. Yks on pelattu toi. Ehkä yhdessä. Vai sitten, jos teet sen kolme. Kyllä F4 haluaisi ehkä kumminkin siihen. No joo. Mä luulen kanssa. Tässä on noin D5, että mitä. Voiks lähteä vähän siis. Niin. Kyllä mä sitä mietin. Joo, vähän. Mut tota... Ehkä mä en vaan reagoi siihen. Niin. Niin sit tulet semmosia... Mä en vielä luonut. Semmosia asioita, että mä haluaisin kauheasti vaihtaa daamit, mutta luulen, että mä en oikein. Joo, sen jälkeen sulla on hyvä. No joo, tää olisiko voinut olla parempi kuin peli, jos siinä nyt ei se tota, mitään kuulemista parannusta löydy. Nyt on ihan se. Mä ajattelin, että nyt jos mä pelaan Pöykurmi, niin Ofus tulee silti. Okei, se olisi voinut mennä samaan. Niin, mulla daami siinä tota, eri ruudussa. Niin. Joo, mahdollisesti. G6 oli toinen vaihtoehto. Joo, mä en sitä miettinyt oikeastaan yhtään. Mutta... Mä pidin sitä, että mä odotin sitä enemmän. Joo, koska siinä voisi olla jotain pointti. Jotain kiusaa. En mä tiedä, onko se tulee F7. Joo, ei se ole siinä kuin. Tässä voi olla jotain taktisia taas kuvioita. Nyt teet varmaan B3 taas. Ja tota, H4 sä et varmaan voi ikinä mennä, sit tulee toi ja G5. No kyllä, mietin sitä, että se olisi peli. Ai jatko sekin vaihtoehto. Niin no kyllä sä nyt sieltä pääset pyörimään toki pois, mutta... Ja 2D2 taas C4 ja... Mä en tuossa, ei sulla nyt tuossa tule mitään vielä. Joo, jos on siinä niin mitään vaaroja on, niin. Mutta se vaan menee aikaa. Pitää pyörittää sen lähettä sitten takaisin. Niin, mä tiedän, onko myös niin hyödyllisiä sulle. Niin, kyllä se voi olla heikennyksiä, niin. Sitä keskusta. Siis tässä C5 on sitten tulossa idealisesti, lähetti on täällä, jolloin tämä on aika... Et C5 hukkaa aika monestikin. Niin. C5 on mun idea siellä. Niin, ja lähinnä se, että kun mä oon tehnyt G5, niin se... Jos se asema on okei, niin sitten... Niin kuin kaveri on näitä pysyvää suojaansa. Tää pidi sitä ihan vakavana vaihtoehtona. Joo, kyllä se voisi nyt toki harkita vähän. Nyt sulla ei ole heti G5-kään. Mä mietin, että vedätkö sä vaan härskisti lähettiin E7. No joo, niin voisi toki tehdä, mutta ei se asema kyllä tota... No ei siinä ainakaan etua. No en mä usko, että musta on muutenkaan tässä etua. Niin, kyllä mä tässä on niin. Se pelaa. Olikään kuitenkin niin paljon kehityksessä edellä, että mä sen aktiivisesti tässä. Kuitenkin halusin etua joten yrittää. Ei se varmaan ole mahdollista. No mitä sä nyt teet? Niin en mä tiedä, voinko mä tehdä muuta kuin Damian 7. Niin, jos et sä lähti 7 haluat pelata, niin sitten tätä ei ole vaihtoehto. Niin, sä häviät teidän mun siihen. No joo, mutta olen saavuttanut sen, että sä häviät myöskin tuota aikaa tuolla. No, haluan niin ajatella. Mulla on tempo enemmän siihen, mitä pelissä olisi mennyt tapahtunut. Toki. Että nyt siis C4 C5. Sellaista, että nyt laittaisi daamin vai jonnekin
siinä jonnekin tuohon suuntaan. Sen takia, että se on tuossa F7 vähän pötkälöstä. Joo, sitä mä laskin alun perin. Se oli alkuperin ja sitten tosiaan tämä on sivuun. Aika monessa jäljessä toimikin tuo apuus, mutta en nyt vielä tässä. Joo. Josta siihen mä en saa tuon hukkauksen. En kovin mielellään siirtää sitä tuoreen. Mä luulen, että sulla on tehnyt nettoa tuon vielä. Niin. Siinä ovella. Voisi se katsoa, pitää yllättävän hyvin. Joo, se on monissa mun toimijatkin, mutta... Ei, se voi olla joku hyökkäys. On se sitten. Vaan kuitenkin se olisi se ennen, niin se on kai kovin mielellä. Et sitten se peli jatkossa, kun sun kehitys meni nopeasti, niin A4 ei niin myös tullut vaihtoehto mitenkään. Se oli turha. Joo. Mutta nyt jos sä olet Daumilla vielä yhden siirron, niin sit mä luulen, että se voi ollakin jo vähän vakava sillä. Koska sä et nyt kerkeä yhdistään tonne. Joo, pitääkö taukoa? Joo, pidetään vähän joo, se joo. Sitten siellä on semmoinen, että 5 minuuttia 3 sekuntia siinä tuona kai. Joo, voidaan sinne, koska se ottaa tämän sun aikaa. Niin, olisiko se siis, kun sä pelaat rajaliin, mun ei tarvitse reagoida vielä. Niin. Kyllä mä epäilen. Missä sä haluat tietenkään vaihtaa noita, jos sä äsken vielä haluat? Mulla ei ole. Aha, okei. Joo. Sitten vielä vähän hyvin, että tää vaihtoehto näin 5 minuuttia. Mutta tosiaan tässä nyt voi olla vähän niin kuin siinä yhdessä. Niin. Jaksi niin hyödyllinen, että voidaan saada viiteen pistää painotuksessa G3:ssa, koska se melkein parottaa sitten G5. No, no joo, kyllä. Kyllä on mun mielestä päätynyt olla G5. Voi olla se etenä, niin sitten ei ole mitään järkeä. G7 on ratsun G2. Joo. Mä en tiedä, kun se on niin hurja uhkaus vielä, jos sä voin pistää tornin diakasin sitten. Niin. Että voi olla, että en mä pelaa C5 suoraan. Joo, tää on kyllä kerran. Mä saan sanoa vähän niin kuin houkuteltua. Eikä tämä ole joka puolella tehdä. Ja kyllä mä luulen sitten, että... Tää varmaan se vähän on. No sehän kyllä varmaan niin... jotenkin, mutta kyllä tässä on niin kuin vähän... Siis, siis mullahan tää ongelma nyt on se, että kun sä et lyökkää tonne, jos toi C5 ei toimi, kumman tornin sä haluut, niin se on mun ratsu eli... Joo. Tää jos mä pelaan multiplexti. Näin. Ja sitten... Niin varmaan. Mikä tää on siis 5? 5, 3. Kolmas. Mä en oo tällaista. En oo määrkään sitten tekee pitääkin tehdä. Tuolla Daamisivustalla voi joskus olla sellainen ongelma, että jos laskella tulaa, niin jotenkin silleen, että... Tota, mä en näkään niinku tutkinut mukana. Tai, tai itse asiassa... Mutta siis selvästi on. Silleen, että... Jos on ollut selvä B5 toimimaa silleen, että se on tuota alue B5 ja tulee A4, niin tota... Siis se nyt ei... Se voi olla ongelmia, toki tota... Tää on aika 2D-nästä. Niin se on se vanha, joo. Miten sä ajattelet sen tilalla taas? Mä itse pelaan yhden muistilla kerran. No luulko vaan tämä on ihan hyvä asia. Niin, siis tämä on aika kriittistä nyt. Että... No, mutta ei muista nyt tässä niinku mitenkään ilman vastaamaan. Tuo D5 tai D5, jos päätös pelaa, niin on pääsette siihen. Niin se on hyvä. Voisi miten sitten koittaa nyt. Ehkä lähetti F6. Koneettiin kovasti, että kovasti niistä Kuitenkin, että tämä on... Jos mä en tuolla
ei se ole ikinä. Ei se ole ikinä. Tämä on kyllä loukkaisen tavallista, kun siinä keksitte, että jos sakissa on karvaus siirtoja, niin tämä on kyllä. Se on karvaus. Joo, mutta siis joo, ei kai. Kai on ihan paljon vielä. Niin, että siis ei musta varmaan niin kuin vaikka sen lähetin nyt saakin syödä, niin enempää kuin tasolla. Että kato se. Niin. No ei kai nyt vähän mun mielestä liikaa vaadittu, jos etua. Etua niin, heti nappaista. On, no, mutta se on se, että aika. Aika on menee. Ja on tää muutenkin aika tämmönen hidas muunnelma, että ollaan nyt valmiiksikin jo. Hidasteltu. Eli mulla on 2 ideaa, se 4 F4. Niin. No, mä olin alun perin ajatellut, että vetään G5 tässä, mutta sitten kyllä rupesin vähän miettimään. Sen toi lähetti jo vaan tuolla toisella puolella. Meidän pitää muutenkin toimia, kyllä tämä lähetti kuitenkin sitä puolustaa näitä vuosia. Että ihan kauan tässä saa. Lähetti haluat tänne. Että se olisi kiva poika tässä. Se ei kyllä ollut lähes. Ihan pitäisi kyllä olla, se on vaan niin. Mutta se on tässä valkeakin vähän sillä toista. Sitten pitäisi raportoida. Niin pitäisi kuluttaa F-torni sinne. Itse vakuuden kautta. Se on niitä mitään. No jos häviää jollain kellon soitolla. Siis kuka? Puhelin kannattaisi ääni. Ja kenä? Luukkosella joku hälytysääni tai oho, joku semmonen, että vaikka se oli äänettömällä. Oho. Niin joo, jos on hälytyskello, niin kai se äänettömällä, niin se lähtee. Niin, siis kato, se on varmaan jättänyt sen herätyskellon päälle siis noista. Niin viime, niin, se olisi joka aamu. Niin. Joo, totta. Se on kyllä aika ilkeä nyt, koska sillä oli tosi hyvä asema. Erittäin hyvä niin asema. Aika raikunut. Joo, no katsotaan mitä käy. Okei, mitä sä ajattelit jatkaa tästä? No ehkä nyt sitten näin. Niin kuin valkein. Niin mä ajattelin, että jos sä Ei kun niin on nyt, mitä jos mä vien tänne? Yöt sinne jo. Nyt pitääkö sun suojata toi, että siis niin, sä et tolla halua lyödä takaisin? Vai halu? No ei niin, se kyllä vaihtu, koska ei tääkään nyt vapauta toi Einerö tulee. Niin pitääkö mun sitten mennä tonne? Se sä Daniel saisit vähän parempaa kuin tuolla. Niin mä mietin, että lähti F8. Niin. Mä voin tulla siihen katsoa. Okei. No joo, mutta ehkä mä siinä sitten, kun mä suostoin siihen tasapeliin, niin pikkasen niinku. No sä pysähdin niitä ideoita, että sä voit joskus lyödä tänne B5 ja vetää A4, mutta ei se nyt tietenkään se, mikään maailman loppu ottaa, sinne on tosi sekavia kukki. Se antaa musta oikein heti peliä. Mutta jos tässä nyt alkaa veivaamaan vaan, että miten mä haluun veivata, mihin tuo ratsu haluaa. Jep. No ei sit jaksanut ihan sikakuvintaan, mutta olisi puoliksi sikaa, että tuli sinulta. No ei se ennen, että kyllä se tasapeli tuli. No oli tosi hyvä. Oli ihan se, että se oli just rakennamassa sitä asemaa, ei tuolla karppumaisesti, niin sitten ei tuolla. Mä en olisi antanut sinulle tasapeliin. Mä oon täys sikä. Mä oon sikä, että mä en olisi ollut pitää asemaa.
Viiva. Mutta kun mä olin taas tietämätön, että se voi alkaa hypiä sen. Se oli joku sokea tehty asetus. Mä oon aina pitänyt katkaistua. Tänään, koska Tiina-Mari on tulossa, niin mä ajattelin, että se ei ole. No, mutta tossa on sen ongelma juuri luonut. Se on aika ehdotus. Oliko se herätys? Ei herätyskello, siis joku semmoinen sokeille suunnattu toiminta, joka niin toimii itsekseen mun taskussa, vaikka mä en ollut tehnyt yhtään. Miten hakijat on varminta olla? Mitä? Mitä sanotte? Siis mitä? No siellä on noin valvontakamerat. Ai jaa, no terve vaan. Otettiin äsken virallisesti. Siis eihän lehkivaroille saanut antaa mitään vapauksia pelaajille. Mikäs natsi sä nyt siinä olisi? Ei, mitä sanottavaa? Siis, toi oli urheilullinen ratkaisu ja hyvä ratkaisu, mutta käytännössä ei sääntö olekaan. Ai hitsen. Ei sääntö olekaan. Mikäs natsi minä olen? Tästä voi mistä katsoa? Jos voi kuolla. Ei mitään vielä kukaan katoa oikeesti. Mitä mä mietin ja mun sieltä pelata joskus neljä. Mikä se on siis? En tiedä, se menee kyllä aika. Se vastaavuus, mikä sä oot sitten. Mä taulaa. Ei kun mä en ihan sekaan. On pakko kommentoida. Kertoi kuka sä oot. Onhan sä oot viis näistä aloista. Ei oo, se oli kysyvä. Miten mä niin, kun sä oot sieltä. Niin nyt varkeaa tää on kovaksen. Sulla toi D5 ei oo tulossa, mä voin olla vei vaan ratsua. Niin. Ratsua ei ole meidän. Mä olen hyvin saanut. Mä sä voit tätä. Joo, tää vastaa. Mitäs muutaman voisin tässä tehdä? Mitä onkaan tuota? Niin mä haluan ottaa vaan kaikki vaihdot ja ratsu siihen. Joo. Vielä et sä annat tätä ilmaisesta. Niin. Mä oon tietysti Daami E8, mutta ei jotenkin tunnu. Se vastakin musta voisi tietysti haaveilla, että pelaisi C5 jotenkin, mutta se vaatisi sitten aika hujan paineen tuonne valmiiksi, että se kävisi edellisen lankan tässä. Mutta kyllä mä jotenkin valkeilla haluaisin, että lähetti jo kusolla, koska siis C5 ei nyt tukkaa oikein missään jatkossa, niin. Ellei sitten lähetti päätä tänne, mutta se jotenkin se C5 on kuitenkin niin paha hukkaus, että se sitoo sinua aika paljon. Mm. Mä tiedän, tekeekö se tässä niin paljon. Niin on. Joo. Koska siis mä en keksi valkeana tässä suoraan mitään jatkoa. Jos sä vaan pidät, että tämän jälkeen hyvin C5 voisi tulla. Koska noi tuplamunnit tuolla kumminkin voi olla aika perseistä. Niin tässä loppuun. Niin. Joo. Mietitkö sä tätä? Mietin tätä. Kyllä mietin tätä vakavasti, mutta varmaan muita siirtoja ei enää ollut vakavasti. No ei kyllä oikein. Mä oon tähän oikein keksinyt, kun mä haluaisin vähän lyödä, jos se toimii. Mutta mä en keksinyt lähtöä, että ei enää oikein siirtoa. Onko siinä hyvä vai huono asia? Sovellettu lukkana. Niin, sovellettu lukkana. Sitten vaihdot ja lyöntiä. Ja sulla on C5 ratsuja tuutu. Niin on, mutta tässä on paska sotilas. Okei, daamillisuus, mutta siis on nyt tällainen. Siis tämä, nyt tässä voi oikeasti olla huono valkeille. Jos mä menin ihan näin suoraviivaisesti. Joo, mä itse asiassa taisin hahmottaa tämän. Että sotilas olisi jossain täällä. Joo, sillä.
sä nyt voit hakea tuonne A6 ja jotain sinne. Noin. Siis joku semmosen aseman mä oon pakko yhdessä. Niin. Et voi mitä on lähteä. Niin sekin on vaihtoehto. Hetkinen, missä tää oli? Tässä. Joo. Nimenä, kun et menis tohon. No sitten se varmaan ihan, että siis tossa saattaa olla se viisi. Niin. Mutta ei se varmaan ehkä järkeä. No ehkä tästä vaan on. Toi ilkeä toi. Joutuu niin huonoa ruutua. Niin, siis jotain. Miksi? Varmaan toinen. Vai? Siinä se passi. Niin. Näissä lähetti voi olla parempi joissain. No toki. Niin mä ajattelin lähinnä sen takia, en halunnut mennä tuon väärin takia, mutta käykö se? Hyvä. En mitään halua katoa. Viisipäivä menee sinne. Ehkä tulee parempi töissä. Niin todennäköisesti ei nyt ainakaan halua vaihtaa. No joo, kyllä tämä toi jotenkin varmaan missä, mutta... Kun saa sairaat sun vähän kovin tuota lähetyttöstä pois. Voi sillä että voi tietenkin valkeen ei tarvitse mennä ihan näin suoraan viimeiseen. Niin. Että siis sinne D6 ei ole heti pakko lyödä, mutta Dami G6 ihan hyvä ruutu mun mielestä katsoa näitä. Että tosiaan jos ei löytänyt mitään, niin ei tietenkään sitten ole niin. Rausta mennä tuohon. Niin, väärin noin. Ja musta tuntuu, että nyt sitten kun... Että kun jos se vaan on siinä käytännön pakottava remissi ja on tosiaan paljon muitakin vaihtoehtoja. Niin siis tietenkin mä varmaan päättääkö tuohon lähteessä, mutta vähän sekavalta minkin laskee. Niin, jos sulla on jotain muuta. Mä luulen, että se voi ihan rakentamollekin olla ihan kiva pelivalkena, että siis niin, mitäs mä siihen tehdään? Onks toi aina? Mä haluan varmaan laittaa tornin. Tänne C4. Mulla on tässä kyllä ohjelma. Mut mä laittais tornin tänne. Tän C5 ja lähet C6. Joo, se on fine. Ja se, jos lähetillä peruuttaisi, niin ratsi voisi tonnekin hypätä. No, se toisi sen pari viisi sitten. Heti. Tulet heti vaan. No joo. Niin ei tämä voi oikein valkeille pieleen mennä koinko helposti. Paitsi ratsu C3 lähti F6. Niin on yli sitä. Varmaan valkeille parempi jatkoja. No joo, mutta se ei ympärtää kääntöä. Niin. Kyllä varmaan musta voi pitää tämän. Niin kyllä, sulla voi olla. Jos sinä ei tarvitse noin suoraan. Mistä kohti ratsu D4, kun se ei ole mahdollinen? Ratsu oli tosi hyvä eka. Se oli vähän kyseenalainen. Se oli aika hurja. Näette niin hauskalta heti heittää ratsu D4. Hei, itse asiassa mulla on mustalle parannus nyt siihen edelliseen jatkoon. Edelliseen.
Tota, jos sulle tänne, niin mä menen F-tornilla D8. Ai sä sait lisätornia? Niin. En tiedä, onko se oikeasti parannus, mutta... Siis, ai, niin, tässä on tää suojattu. Mut eihän mun ole, mut nyt sä otat ton pois tuolta, että on pakko mennä sinne. Niin siis jos sä lyöt tänne. Eikö niin, että se on pakko tehdä? Niin, mutta mä en nyt katsotaan. Ei halutais mennä siihen. 20 minuutin ajalla päin. No ei täällä mennä. Tässä on liikaa ollut. Kuulitko? Toinen kuva siellä parasta. JP on täysin riippumaton näistä. Kuka näitä on? Paini sitä puhelin. Ihan yleisesti ei kannata. Niin. Säädin jää aika vasta siitä. Pää, no se täältä sitten tullut. Siis sitä, siis te haluatte sen sensuurin. Mm-hmm.